Maistellaan. Tää ei itse maistella. Mä ostin 12 tämmöstä päkkiä Actimeliä, mutta tää on semmonen uusi maku. Tuli kauppaan vasta joskus pari viikkoa sitten. Varmaan, mutta maistellaan sitten uusi maku tai tämmöstä. Strawberry. Ai! Pss. Tämmöstä. No. Mä ajattelen, onko sen arvosana voi olla mun mielestä 4/5. Ihan hyvä tuote. Ja moikka!